Yllätys, yllätys. Olen tällä hetkellä Jokioisilla äitini luona. Se muuttaa tosta pois. Muuttaa noihin kerrostaloihin, mitä tässä on ihan naapurissa. Ja viedään sinne nyt pieniä, helposti kannettavia tavaroita tälleen niinku. Ja sit mennään kattoo vähän, miltä se kämppä näyttää. Mä en oo vielä kertaakaan meinaa nähnyt. Ja sit ehkä vähän siivotaan siellä. Jos on nyt sen verta valoa siellä, että pystyy jotain tekemään. Kello on nyt niin paljonkin, jo jotain 10 varmaan tai 9:30. Niin tuolta se tulee. Pääset YouTube, kusipää! Sieltä se tulee. Ja nyt me mennään. Onko sulla nyt kaikki? Se unohtuu noin siivous. Kaikki noin ainesosat unohtuu. Niin hei, nostatko sä mulle tuo? Nyt se lähti. No. Jees. Ja tästähän me päästään suoraan, eikö päästä? Ei tarvitse kiertää tuolta isommalta tieltä. Kai tosta nyt saa läpi mennä. Ei siellä joku naapuri nosta hernettä nokko. Joo, mä jatkan kuvailua, kun ollaan itse asunnossa. Tämmönen housu oli tulee. Se voi vetää finaaleja siellä se valo. Joo. Mut tämmönen huone tässä. Jees. Täällä on muuten vanhat noin. Täällä on vanhat noin lamppujen paikas. Joo, tässä on joku stoukka. Tää on paksu vaatta, se on iso keittiö ja tässä on kai vaatta. Vähän iso. On helvetin hyvä. Siis taas oikeesti mulla mä sosin tuohon noin kaikki palvelimet räkkiin. No niin. Vessa. Ihan perinteinen tällainen. Kerrostalo vessa. Tähän saa visukko. No tuohon mennään siinä on ollutkin. Joo, kyllä tuossa on toi. Joo, ja sitten on poistoletkukin tuo. Ei kun toi poistoletkuku, toi kylmäveneletku. Mene siihen. Poistopaikka tässä ei oo. Se menee pyttyy siihen. Vois pyytää uudestaan. Tää on tommonen kiva, no, jos sammuu suihkuun, niin ei ainakaan tullu vielä. Eli tohon sit saa. Näin on. Semmoisen yksityiskohti. Tää on ihan kiva. Tää ei ees. Hei! Sullahan on tässä olkassa lasiovi. Lasiovi. Mä haluaisin tällaisen lasioven, että mulla on semmonen toimisto siellä. Mutta partsi. Muistat sä yhtään mitä vanha tää on? Tää on vähän erittäin ne kapeikin. No ne saa sit kyllä. Tämmönen. Ihan normi partsi. Tässä on täälläkin. Onko siellä tepsinä? No en tiedä onko siellä, on siinä kai. Oh, ihan normi. Hyvä. Saa radiot ja grillit siihen. Joo, tää on ihan hyvä, mutta joo. Saatte katolta muuten vedettää. Tää on märkä tästä. Se on ihan kiva, että tohon pitäis joku sydän viiskeä sitten. Ja täältä sit näkee. Täällä se huutaa se kukko. Tällä niityllä. Tällä niityllä se kukko huutelee. Niin.
tuolla, missä näkyy noita valoja. Ja siellä äiti asuu toistaiseksi vielä. Ja tähän se sitten muuttuu. Joo. Tommasta ja... Tuolta tommasta sitten. Joo. Jää jääs. Tää on ihan kiva. Tää on kyllä kallis, mutta ei se mitään. Hyvä. Täältä tähän. Näihin kuviin ja tunnelmiin teiltä. Tähän. Niin kuin Niilo sanoi. Yksi pikku juttu unohtui. Yksi tärkeimmistä. Eli keittiö. Jatketaan vielä keittiön touria. Eli tässä joku tommonen. Joo. Hei, onks tässä pakasti? Ei, tää on kylmäviileä. Tää ei oo pakasti. Mihinkäs tässä on pakkaset laitat, kun tässä ei oo minikaappiikaan? Ei saa olla muuten kiinni. Se oli kiinni. No jees. Kaappitilakin on. Tää on tilpehörikaappi. Joo. Mä se menee itse. Mut sitten ehkä se tärkein. Hella. Hella, hella, hella. Ihan siisti. Harvinaisen siis. No on sinne taska. No lähinnä. Okei, tää on niinku yhertilän. Nyt tääkin on äärettömän pieni. Verrattuna minuun. Siellä on sitten toi. Nää kaapit ei näytä kovin vanhoilta. Näin se on asti. Tuolla on kaikki. Joo, että niin se näkee tästä. Ja tuolla on noin. Niin siellä on liittimet kaikki. Mullakin on niinku tällaiset systeemit on niinku, mut sit sitä ei oo viety tänne loppuun asti. Eli mulla ei oo tätä tässä. Ja sit sulla on kaksi. Ja kumpaankin niin sopii. Tai kummassakin on kaksi paikkaa viralle, mikä on tosi hyvä. Joo. Tää on jees. Siis tää on tosi hieno. Ja minkälaiset näköalat teiltä sitten? Maailmalle. Tuolla pihalla on tommonen kiva grillikatos. Niin sitä varmaan hyödynnetään sitten kesällä ja jos se on semmonen kiva, niin ehkä jopa talvella. Joo. Joo, hieno. Täällä on muuten puhtaat ikkunat. Puhtaat ikkunat. Just, että tässä ei ole mitään likaa. Okei, no niin. No nyt sit voidaan sanoa Niilot, eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tehen. Niin kuin niin.